Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Pureauton kanssa. Moi kaikki ja tervetuloa takaisin mun kanavalle ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään laitetaan R8 tommonen keraaminen lasipinnote. Näytäisi vähän sitä purkkia vielä. No kuvataan sitä purkkia kohta lähempää, nyt tää tarkentaa meidän naamoihin. Mutta tommonen pureestin keraaminen lasipinnote. Eli idea tossa pinnotteessa on se, että laitetaan se tuohon tuulilasiin ja jos jaksetaan, niin myös sivu- ja takalasiin. Mm. Siellä se nyt ei ole ehkä niin tärkeä, mutta tuohon tuulilasiin se on tosi tärkeä, koska se suojaa tuulilasia. Se on helpompi pitää puhtaana sen jälkeen. Tietysti se hylkii likaakin siinä samassa. Mutta ehkä tärkein on se, että yli 60 kilometrin tuntinopeutta kun ajaa, niin ei tarvitse pyyhkiötä ollenkaan. Mikä myöskin tietysti vähentää niin kuin sitä tuulilasin naarmuuntumista itsessään jo. Ja näin, eli tommonen heitetään tuohon R8, koska nyt on jo suht vanha auto, 14 vuotta vanha auto, niin toi tuulilasi on kyllä niin kuin kokenut jonkin verran kovia, että se ei ole enää ihan niin kuin kaikista paras. Mm. Nyt laitetaan se pinnata siihen päälle, niin pysyy ainakin jatkossa vähän parempana, ei tule lisää naarmuja siihen enää sitä tulevaisuudessa. Mutta tämmönen video tänään, niin isketään tommonen keraaminen pinnote tuulilasiin, katsotaan miten se toimii. Ja Petri on laittanut saman aineen sen mursialaakon jo aikaisemmin. Mutta nyt ei ole satanut vettä, niin ei ole nähnyt tavallaan, miten se toimii, mutta näin. Voidaan vähän ehkä kostuttaa. Voidaan ehkä vähän, niin voidaan ehkä näyttää. Itse asiassa no kun sun auto on se laitettu aikaisemmin, niin me voidaan siihen. Pari päivää sitten, joo. Mutta näin, tämmönen video, niin aletaan Petrin kanssa tekemään. Ja tuulilasin huolellinen pesu tai puhdistus totta kai ennen minkään pinnotteen laittamista tohon. Se on tosi tärkeä. Petri sen äsken kerkesi putsaamaan sen tuulilasin, niin sitä ei tässä nyt näe, mutta... No niin, me halutaan näyttää nyt Petrin kanssa, että minkälainen tämä paketti on. No Petri on tämä ennenkin nähnyt. Mä en ole itse asiassa... No onhan mä tämän nyt avannut, mutta... Eli tämmönen ja... eli tosiaan... Kyseessä on ihan keraaminen pinnote tuulilasille. Kivan näköinen pikku puteli. Ja mä en tiedä, että ilmeisesti pitäisi riittää... No kun sä käytit... Sä pistit pelkän tuulilasi. Joo. No sulla on se pullo siinä. Siinä on siellä on noin viidesosa ehkä mennyt. Niin. Olisiko koko pullosta? Ei eli sitä paljon tuulilasiin. Tuulilasiin, niin. Ei me ihan hirveästi. Eli purkis on tosiaan, ensinnäkin design on aika kiva tämmönen, vähän tulee joku iPhonein pakkaus mieleen, tietysti niin kuin pieneen pakettiin laitettu kaikki. Sitten tässä on pipetti, millä ilmeisesti sitä niin kuin annostellaan. Joo. Semmonen, ja sitten tässä on vähän vaahtomuovia välissä. Ja lisää settiä. Sitten tässä on tämä levityssieni. Minkä? Tai miksi tätä kutsutaan? Englanniksi se on block. Mikä block? Mm, block. Niin kuin tämä on tämmöinen tiili. Niin, eli tämä on tämmöinen, millä sitä sitten levitetään joka tapauksessa, eiks niin? Niin, tai siihen päälle tulee tämä levitysliina. Ai, siihen tulee tommonen vielä päälle. Ahaa, okei. Totta. Niin tuolla on toi liina sitten vielä. Joo, siellä on useampi. Joo, eli tämän päälle levitysliina. Tässä on silti tämmöinen pehmeä tämä toinen puoli. Niin kuin. Okei. Eli se liina tulee tälle puolelle. Joo. Ja. Eli tohon liina päälle. No mutta Petri on ennenkin tehnyt, niin kohta nähdään, että miten se tehdään oikein. Mutta näin, semmoinen paketti. Halusin vaan näyttää, että minkälainen. Oikein tai hyvin väärin. Niin, oikein tai hyvin väärin. Ja takana ei oikeastaan mitään ihmeempää ole. No niin, käydään ihan nopeasti läpi vielä käyttöohjeet. Eli tosiaan ihan ekana oli se tuulilasin puhdistus. Se me ollaan tehty. Seuraavaksi, niin kuin tuossa äsken käytiin läpi, niin siellä on se toi, mikä se nyt oli, palikka juttu. Sanotaan, että se on palikka. Ja sen päälle otatte ton liinan, eiks niin? Siihen me laitetaan tuolla pipetillä pari tippaa ainetta. Mm. Siihen päälle. No nyt Petri tekee. 1, 2. Mä laitan 3. Oho. 4. 4 on parempi kuin 2. Sitten me lähdetään levittämään sitä tuohon auton lasille. Ja auton pituussuunnassa nimenomaan. Eiks kyllä. Niin? Petri näyttää, miten se tapahtuu. Ai noin yksinkertaisesti se on. Okei. Siis ihan noin, kun se vaan tehdään. Joo. Mä tykkään lisää aina sillä niinku... No kyllä sitä varmaan vähän pitää lisätä, ettei se... Kun tiedät, että se tuleeko siitä muuten mitä. Tähän voi tehdä 2 kertaa. Niin. Mies mä jäin tohon. Siihen jo. Joo, eli kun tämä koko lasi on vedetty, niin pitää antaa vaikuttaa 15-20 minuuttia. Ja sen jälkeen pyyhkii pinta puhtaalla mikrokuituliinalla. Sitten kun se on kertaalleen käsitelty, niin se voidaan tehdä uudelleen se käsittely. Varmaan voi tehdä jopa 3 kertaa, jos haluaa siitä niin kuin oikeasti tosi hyvä.
uskoisin. Niin. Me tehdään ehkä kaksi, koska joo, ei tässä kauhean kauan niin kuin aikaa tunnu menevä. Ei, tähän menee ehkä 5 minuuttia. Niin. Joo, 2 kertaa varmaan aika hyvä, koska mulla on tosi vaikea uskoa. Toki noi tietyt aineet vaan leviää niin kuin hyvin tasaisesti, mutta mä oon vähän skeptinen, että yhdellä kerralla se leviäisi niin kuin oikeasti vielä tarpeeksi hyvin. Mä laitoin 2 tuohon lampuun. Joo, me vedetään tähän 2 kanssa. Joo. Ainakin. 12. 12. Mutta joo, ei liikaa ainetta sen takia, että se ei ala sitten niinku valumaan. Ja joo, koska tämä on kuitenkin aika kovaa kamaa sitten, kun tämä kovettuu. Niin. Niin se, sen saa ainoastaan hiomalla pois ja sitä ei kukaan jaksa tehdä. Joo, just näin. All right. Mäkin voisin koettaa vähän. Joo. Eikö se ole tää? Ei, tuossa näkyy rajakin. Joo. Tästä avaat. Suurin piirtein. Noin. Noin. Ei se sen kummoisempi homma ollut. Aikaa meni 5 minuuttia about. Suurin piirtein. Niin, nyt tosiaan venäläisen se 15 minuuttia, 15-20 minuuttia. Mä ajattelin, että tässä aikani kuuluuks mä vedän ton sivulasin, tai varmaan sivulasit myöskin. Koska tässä nyt joudutaan venäläinen kuitenkin. Niin vedetäänpä noikin tässä samalla. Okei. Okay. Saadaan tääkin vettä hylkivääksi. Vettä ja likaa hylkivääksi. Otetaan vähän lisää mömmendaalenia. 2 on liian vähän, niin mä laitan 4 tippaa. On täydellinen määrä, mun mielestä. Se on just niin. 2 kuulostaa jotenkin liian vähän. All right! Nyt on oteltu 15 minuuttia. Siispä! Aloitamme pyyhkimisen. Mikrokuituliinalla. Noniin, sit liina käteen ja... Näytä miten. Ui vitsi, noin vaikea homma. Tää on vaikeet. Tää on hito hankala. Näin helppoa se on. Ei ole kauhean vaikeet. Done. Yes. Ja nyt ei vesi enää pysy. Ei. Mut vedetään toinen kerros kuitenkin. Me vedetään toinen vielä, joo. No niin. Nyt on mikrokuituliinalla viimeistelty. Eiks niin? Joo. Onks nyt viimeistelty? On. Nyt on viimeistelty. Jees. Sillä tavalla. Ole hyvä lahjasta. Kiitos. Petri innokkaasti alkoi nyt tekemään sitä lisää. Vitsi näet tämän kanssa. Saanko ne pyyhkiet? Piece of cake. Pala kakkuu. Joo. Okei, niin kuin ehkä sanottiin jo, niin Petri laittoi pari päivää sitten saman mömmö. No se ei paljon antanut mun puhu. Se vaan ruikki. Ihan hyvin näytti valuvan vede pois. Ja tässäkin niin on huomioitavaa se, että auto on paikallaan tällä hetkellä. Jep. Eli siinä kohtaa kun ajetaan noin 60 esimerkiksi, niin eiköhän noin tosta aika hätäisesti lähe. Ihan hyvin lähtee kyllä. Joo. Jep. Ei siinä. No niin. All right, tuulilasi on tosiaan käsitelty 2 kertaa. Nyt Petri vielä innokkaana pyyhkii sen puhtaaksi. Viimeistelee niin sanotusti. Kyllä. Eli nyt kun toi tuulilasi on käsitelty, niin vedelle sitä ei saa altistaa 12 tunnin aikana. Ja autoa, tai no käytännössä voidaan sanoa koko autoa, niin ei kannata tai ei saa pestä seuraavan 5 päivän aikana. Eli 12 tunnin jälkeen voi vettä laittaa auton päälle, joo, mutta ei mitään pesuaineita. Ja toi avattu purkki säilyy 1 vuoden, eli tuolla käsittelee aika monta autoa tuolla avatulla purkilla. Et kannattaa pitää se, no ainakin varmaan 3-4 voisin kuvitella. Ehkä enemmänkin 5, niin kannattaa säilyttää se purkki. Ei tässä sen kummempaa, pistäkää ihmeessä lasipinnoite kokeiluun.
hyvin nähtiin, että toimii Petrin mursialaakossa. Kommentoikaa taas alas, mitä mieltä olitte tästä videosta. Muistakaa laittaa peukku ylös. Muistakaa myöskin tilaa mun kanava. Niin pysytte aina ajan tasalla, kun mä lataan uuden videon. Kiitos tosi paljon, kun katsoitte, ja nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!